Arvoisat katsojat, seuraavaksi siirrymme kahden huiman suomalaisen mäkikotkan ihmeelliseen maailmaan. Aurinkokuninkaan vieraina veli-Matti Lindström, lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Ja Tami Kiuru, sama juttu. Kiitos. Tami, nyt on pakko kysyä ihan avauksessa, kun ollaan näin lähekkäin, että kuka sun mielestä on Suomen kovin Tami? No, tohon on vaikea muuta mennä sanomaan, mutta mä luulen kyllä, että ei se ainakaan tää meidän isäntä on. Joo. No veli-Matti, kausi on lähtenyt käyntiin. Missä merkeissä? No, vähän takellellehan se on lähtenyt, että Rukalla meni miten meni ja sen jälkeen jäätiin kotiin vähän aikaa treenaamaan, mutta nyt ainakin harjoituksessa on alkanut näyttää paremmalta. No Tami, coachina mua kiinnostaa. Teillä on päävalmentaja vaihtunut. Siitä on aika paljon väännetty peistä myöskin julkisuudessa. Miten se tuolla urheilijoiden keskuudessa tuommoinen päävalmentajan vaihtaminen otetaan vastaan ja näkyykö se suorituksissa? No, sinänsä se ei ole niin iso juttu kuin mitä periaatteessa ihmiset ajattelee, että oikeastaan niin kotona kuitenkin tehdään työhenkilökohtaisen valmentajan kanssa. Ja sitten maajoukkueen valmentaja periaatteessa ohjaa reissuissa vaan ja sitten hoitaa käytännön järjestelyitä. Kuinka maajoukkueen valmentajana sitten teidän oman henkilökohtaisen valmentajan, niin kuinka paljon siinä on kanssakäymistä? Kyllähän ne joo tekee yhteistyötä, että varsinkin meillä on nyt hyvä, että toi Suomen Hiihtoliiton toimisto siirtyi Lahteen ja siinä pystyy samalla sitten myös päävalmentaja Tommi Nikunen ja oma valmentaja Ari Saukko niin tekemään paljon yhteistyötä. No, mulle erikoista, veli-Matti, on se, että Mika Kojenkoski, meidän todella tunnustettu huippumies, siirtyi Norjaan ja Norja oli tosi kuopassa ja nyt kun katsoo lähetystä tuossa vaikka viime sunnuntaina, niin Petersen niminen nuorukainen ponkas kärkeen, että onko tämä sattumaa vai onko coachilla todella näin, se on merkitys tuossa laissa? No, voihan se olla, että Mika on saanut siellä jo aikaan joitakin hyviä tuloksia näinkin lyhyellä ajalla, mutta kyllä mä luulen, että Petersenin kohdalla vaikuttaa myös tämä oma henkilökohtainen valmentaja siellä taustalla, että on näin hyvä vireeseen päässyt. No Tami, jos joku on kova ja riskialtis laji, niin se on tietysti mäkihyppy. Ja mikäli on oikean historiankirjan lukenut, niin myöskin sulla on suht kova haaveri taustalla. Mitä tapahtui, milloin tapahtui ja kauanko kesti niin sanottu paluu huipulle sen jälkeen? No joo, tosiaan Lahden suurmäessä kaatuisin eräänlaisen siderikon takia ja sitten siinä muisti lähti puolestoista päiväksi ja viikon verran vietettiin sairaalassa ja kyllähän siinä melkein sitten kuukauden verran meni parannellessa solisluuta ja samaten myös keuhkoista joutui jonkun verran imemään verta pois. Mutta kyllähän se paluu kuitenkin loppujen aika kivuttomasti kävi sitten, että aloittiin tietenkin pienemmästä mäestä taas menee ylöspäin. Mutta sanotaanko, että toi paluu huipulle, niin sitä ei ole vielä tapahtunut. Se on edessä. Mua vielä kiinnostaa sen verran tähän, eli mainitsit siderikon. Ja kun mäkin katson noita teidän lähetyksiä ja sitä valtavaa keskittymistä, varmistamista, niin kuinka varmistatte, että kaikki varusteet on todella niin kuin viimeisen päällä kunnossa ennen kuin lähdetään huimaan leikkiin? No itse henkilökohtaisesti mä yleensä ennen hyppyä tarkistan, että siteessä kun on useampi osa periaatteessa, mistä se koostuu, että ne on oikeilla paikoillaan ja myös sitten, että kuinka side kiinnitetään monoon, että siinä on kaikki osaset siinä, missä kuuluukin olla. No veli-Matti, me kaikki suomalaiset urheilujännerit, varmaan 2,5 miljoonaa suomalaista tuijotettiin naaman ruudussa kiinni Salt Lake Cityn joukkuekilpailua ja siellä sitten todella viimeinen pieni sadasosa erotti Team Finlandin kultamitalista ja sä olit pala sitä joukkuetta, niin tuossa kun on jatkoajalla kiekkopelejä hävinnyt ja on jäänyt liiganousut saavuttamatta ja sen pettymys on valtava, niin miten jengi tommoseen reagoi ja kuinka siitä päästään yli? No kyllähän se oli silloin heti kisan jälkeen aika kova paikka niin kuin
kuvista näky, että pettymys oli suuri silloin, mutta en mä usko, että siinä meni niinku tommonen muutama päivä, että sen asian sai käsiteltyä ja palastaisi ihan normaali päiväjärjestykseen. No Tami, tommonen kysymys, kun mäkihyppy nyt, jos joku on pala suomalaista urheilua, perinnettä ja myöskin meidän menestystarina mäenlaskussa on musta niin kuin sensaation mainen, että on sitten jo muistelee omaa aikaa, niin on Veljekset Kärkinen ja on Viki Kankkosta ja on sitten tuota matkalla sitten Tauno Käyhkyä ja tuota tietysti Matti Nykänen ja kaikkea tollaista, niin esikuvat on tärkeät urheilussa ja onko sulla selkeästi esikuvia mäenlaskijoina? Ja ketkä ne ovat ja mitä heiltä olet ammentanut? No kyllähän niitä jo löytyy, että totta kai noin kaikki nimet, mitkä jo luettelit tuossa noin. Ja ehkä päällimmäisenä kuitenkin Nykäsen Matti on, mikä on sellainen suurin esikuva ollut. Ja samoin myös Lahdesta Puikkonen Kokkonen. Ja ehkä se on vaan sitten periaatteessa luonut uskoa suomalaiseen mäkihyppyyn ja tähän lajiin, että kuinka mukavaa ja nautittavaa se voi olla ja myös sitä, että huipulle pystyy nousemaan. No noin ammattimiehelle vielä, niin missä piili aikanaan Matti Nykäsen, niin kuin voisiko sanoa, sensaatiomainen suuruus? No ehkä se oli Matin oma luonne, mikä siinä oli ja hän oli kuitenkin myös erittäin taitava ja erittäin fyysinen. Ja ehkä se koko paketti oli sellainen siihen aikaan erittäin onnistunut. Henkinen kanttihan on tietenkin aina tärkeä. No, veli Matti, kun mä katson mäenlaskijoita, varsinkin tämän päivän hyppäjiä, kuvaa Sven Hannavaldista tuossa toissa kesänä, koska se ei ollut ennen tätä Salt Lake Cityä edeltävää kesää, niin lähestulkoon shokeras, että mies todella kuin luuta ja nahkaa. Niin kuinka tärkeä ton tyyppinen niin kuin olemus ja kaikki nämä rasvaprosentit, tämän tyyliset, on tuossa teidän lajissa? Kuinka iso merkitys sillä on todellisuudessa on? Kyllähän se varmasti merkitsee paljon, että ei siellä kärsi olla ylimääräistä, jos meinaa menestyä. Mutta Hannavaldilla se siinä jossain vaiheessa meni ehkä vähän ylikin se homma, että itse en ole muistaakseni koskaan näyttänyt ihan noin laihalta, mutta en ole tosi menestynyt mikään ihan niin hyvin vielä. No Tami, täällä tietysti mennään sitten Salpausselälle tai mennään tuolta Ounasvuorelle, niin kansa täyttää katsomat. Sä kun oot kiertänyt ympäri maailmaa, niin missä mäenlasku on kaikkein suosituin? Missä päin maailma? No kyllä Saksa on niin selkeä ykkönen siinä. Että siellä tosiaan aika paljon löytyy faneja ja tosiaan jopa niin kuin suomalaisillekin se on, että meitäkin myös tullaan siellä kannustamaan. Ja Saksahan on sitten... No mennä vaan. Nyt katosi ihan täysin. Joo, ei mitään hämminkiä. Mites, mullakin on 3 vuoden jakso, kun olin Japanissa ja mä huomasin, että myöskin mäenlasku on äärimmäisen suosittu Japanissa, niin minkälainen kontakti sulla on näihin japanilaisiin hyppäjiin? No ei japanilaisiin mitään suurta kontaktia, että ainut oikeastaan kenen kanssa siellä enemmän, niin tää vanha herra Harada, joka sattuu silloin tällöin jonkun sanan vaihtamaan. Aika paljon ne pyörii omissa piireissä. No, kenen kanssa teillä on sitten, veli Matti, suomalaisilla huippuhyppäjillä, niin kenen kanssa on paras kontakti, noin nyt puhutaan ulkolaisista kilpavelistä, vai onko kontaktia ollenkaan? No, kyllä siellä aika paljon kaikki porukat pyörii omikseen, mutta jos nyt jotakin pitää sanoa, niin luulisin, että ehkä Itävalta, Norja, niihin on varmaan niinku, tai ne on semmoisia, joiden kanssa on enemmän tekemisissä.
No mäenlasku, joka on tietysti maailman mittakaavassakin äärimmäisen suosittu laji ja myöskin loistava TV-laji, niin siinä tietysti tulee välineet kovasti kuvaan mukaan, siinä tulee tietysti rahaa kovasti kuvaan mukaan. Mites teillä, kuka teidän asiat hoitaa? Hoidatteko itse välineneuvottelut? Onko teillä agentteja, onko teillä managereja? Kuka tämä puoli niin tuosta teidän ammatista todellisuudessa toimii? No, kyllähän osalla myös on managereja mukana. Ja osan taas hoitaa sitten ihan liiton puolesta henkilöt. Ja myös sitten itse pystyy jonkun verran solmimaan näitä kontakteja. No veli-Matti, kun mä luen, mut tulee säännöllisesti vielä muistona Sveitsin ajoilta, niin tulee keski-eurooppalaisia urheilulehtiä ja seuraan tietysti intohimosti myöskin mäenlaskua, niin siellä ihan selkeästi puhutaan Hanna Waldschmidt, kaikki tämmöiset. Nämä veljet on miljonääriä. Mikä on tilanne Suomessa? Joo, kyllä siinä iso ero. Et tosiaankaan mun kohdalla miljoonista puhutaan. No Tami, milloin sä päätit ryhtyä sitten koko päivä toimiseksi mäkihyppääjäksi? Mikä oli se vaihe, mikä siihen päätökseen vaikutti ja miten kauan aiot pysyä tällä uralla? No periaatteessa se oli ehkä tuossa noin 18 ikävuoden paikkeilla. Että onhan siinä jotain pieniä viritelmiä aina välissä ollut, mutta sit syynä ehkä oli se, että toivoo, että pystyy tekemään tiiviimmin töitä sitten mäkihyppyä varten ja myös sitten sitä kautta menestymään. No veli-Matti, asia, joka mua kovasti kiinnostaa taas valmentajana, on sen, kun mä luin Kojonkosken haastattelun, kun hän lähti Norjaan ja hän musta ensimmäisessä haastattelussa teki hyvin selkeästi ilmi sen, että norjalaiset ovat ennen kaikkea tämän mäkihyppypuvun kanssa perässä, niin onko välineillä todella tässä teidän lajissa niin valtava vaikutus? No kyllähän se vaikuttaa, jos on niinku niitä välineitä on kuitenkin aika paljon, jos on joka osa-alueella perässä, niin kyllä siltä niitä metrejä alkaa kertymään, mutta hyppypuku, siinä voi olla joitakin eroja, mutta en mä usko, että siitä kuitenkaan tulee ihan niitä hirveän isoja eroja. No vielä sitten tähän sukset. Mikä on teidän kun suksimerkki tällä hetkellä? Onko siinä olemassa talleja? Miten tämä puoli toimii? Joo, itse tällä hetkellä yppään Rossignolin tiimissä. Eli sopimus on tähän ranskalaiseen firmaan ja heidän kanssa sitten kehitellään sukset tietenkin mahdollisimman hyvä. Ja tällä hetkellä oikeastaan tilanne onkin mennyt erittäin hyvin. Mutta aina sitten tietenkin on parannettavaa ja se on hyvä, jos vähän etulyöntiasemaa sitten saa muihin suksimerkkeihin nähdä. Mikäs veli-Matti sun tilanne suksien kohdalla on ja sitten se asia, joka mua aina kiehtoo. Ex-kiekkoilijana me kun lähdettiin turnauksiin, me otettiin 50 mailaa mukaan. Montako paria suksia, kun sä lähdet nyt mäkiviikolle, niin on nimenomaan sulle mittataloustyönä tehtynä ja valmiiksi viritettynä. Montako pari? No, mulla on 2 fisserit mukana. Todennäköisesti, että en mä usko, että enempää tarvii. Kuinka räätälöidyt nämä on nimenomaan sulle? Onko siinä painot kaikki tämmöiset jutut niin kuin huomioitu ja missä vaiheessa kautta nämä ajetaan niin sanotusti sisään? No, kyllä se on aika millimetrityöksi mennyt, että ne on tarkasti säädetty ne balanssit ja mistä kohtaa tämä kärki alkaa niin kuin kaartumaan ylöspäin ja mistä kohtaa on löysempi, mistä jäykempi. Kyllä aika tarkasti ne nykyään tekee. No, mäenlaskussa, jossa tietysti tämä metrit, pituus on näin valtavassa roolissa, niin Tami, kerro mulle nyt ja myöskin urheilukanavan katsojille, niin siihen pituuteen niin kuin eniten vaikuttava tekijä. Mikä se on? Miksi voi olla niin, kun miehet treenaa kuitenkin niin kuin 3-4 kertaa päivässä, niin kuin voi olla niin valtavia eroja? Ihan huipullakin niissä hyppyjen pituuksissa. Mikä tekee sen onnistuneen hyppyn? Kyllähän
kaikki työ kuitenkin tehdään hyppyrin pöydällä. Eli jotta ponnistus on oikeasti ajoitettu ja määrätyllä teholla ja sopivalla tekniikalla, niin siinä se tehdään. Tietenkin myös vauhti ja sitten lentäminen vaikuttaa asiaan. No veli-Matti, tullaan tähän harjoitteluun, niin on olemassa kilpailukausi ja sitten tietysti se valmistava kausi ja tänä päivänä hypätään sitten jo kesälläkin, niin kuinka mäkimies treenaa? No kesällä se on enimmäkseen sitä, että 2 kertaa päivässä tehdään treeniä. Sitten kun alkaa kilpailukausi lähenee, niin vähennetään sitä pikkuhiljaa, että silloin harvemmin tulee tehtyä 2 treeniä päivässä. No myös tällä hetkellä, Tami, kun sulla on niin sanottu lajiharjoitus, niin kuinka monta hyppyä yhtenä päivänä hyppäät, silloin kun sulla on sanotaanko normaali valmistautumisharjoituspäivä? No se vähän riippuu itse mielialasta ja missä kunnossa itse hyppy on. Ja oikeastaan myös mäestä. Mutta nyt näin kilpailukaudella niin se on sellaista 4-5 hyppyä, että ei tarvitse niin suuria määriä sitten käydä. No veli-Matti, yksi huima eli kuuluisa mäkiviikko on nyt alkamassa, niin mikä on sun henkilökohtainen tavoite? No ensinnäkin tällä hetkellä on tavoitteena päästä sinne mukaan. Ja no lähdetään, että tämä kynnys ylitetään, niin mikä on sen jälkeen sitten tavoite itse kisassa? No kyllähän se on tavoitteena parantaa edellisistä vuosista, että mulla on siellä kertaakaan vielä mäkiviikon aikana ihan putkeen mennyt se, että kyllä niin kuin tasaisen varmoja suorituksia lähdetään hakemaan. No entä Tami, mikä on sun, kausi on nyt aloitettu, saatu niin kuin voisiko sanoa kunnolla käynti, mikä on koko kauden sanotaan se suurin kilpailu sun mielestä tällä hetkellä, miten siihen valmistaudut ja mikä on sun kauden tavoite noin niin kuin selkeänä? No kyllähän suurin kilpailu on kuitenkin maailmanmestaruuskilpailut sitten itsessään, mutta totta kai koko kausi on tärkeä, että saisi maailmankapin vietyä kunnialla läpi ja tietenkin parantaa edellistä vuosista. Ja jos sijoittaisi tuohon noin esimerkiksi 15 sakkiin kapissa, niin se olisi ihan tyydyttävä suoritus. Hyvät herrat! Minä kiitän, toivotan molemmille nuorille miehille meidän uljaille mäkikotkille tsemppiä ja ennen kaikkea pitkiä hyppyjä ja kaiken kaikkiaan toivotaan, että nähdään MM-kilpailussa sitten molemmat veljet paanalla ja myöskin sitten kohti palkintopallia. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.